No niin, aloitetaan nyt vähän myöhästy. Teknisiä ongelmia oli tässä, niin Yleisradioon haastetaan kohtapuoli oikeuteen. En sano vielä syytä, mutta Yle haastetaan ja meillä on ennakkopäätös olemassa, että pitäisi mennä läpi, että holahtaa. Sitten tuossa on tuo ystävämme Kela. Kela haastetaan yhdestä jutusta oikeuteen. Ja siihen on ihan selkeät lakipykälät, miksi näin tapahtuu. Kelasta tulee muitakin juttuja sitten vielä. Että semmoista. Ja sitten mahdollisesti Hussi haastetaan oikeuteen. Kyllä tässä nyt viimeisillä metreillä yritetään saada asioita niin kuin eteenpäin. Sitten tässä tulee se vastaamojuttu jossain kohtaa. En tiedä, noi Kelan hommelit sellaisia, että niissä voi vaikka tulla takkiin, mutta mitä, tai varmaan tuleekin takkiin. Mutta yksi juttu on kyllä sellainen, mikä pitäisi mennä läpi silleen, että Kelan pitää tehdä muutoksia. Mutta siis mä en asioiden tässä yhteydessä vielä viitsi sanoa kaikkia ääneen. Mulla on muuten kuumia aaltoja, ihmiset. Mulla on ihan hiki, mulla on ilmastointi tässä täysillä. Voi jumalisten, mä unohin sen perkeleen reseptin. Toivottavasti se nyt näkyy tuolla sähköisenä. Mä käyn äkkiä yhden jutun. Mihin mä laitan tän parkkiin? Mut joo, haastehakemus on se päivän sana. Et siihen kun laittaa lakipykälät ja toteaa, että miten joku on toiminut, ja jos ei se ole mennyt lakipykälien mukaan, niin se siitä voi laittaa sit käräjäoikeuteen haastehakemuksen. Ja mä aion näin tehdä. Siinä on riskinä, että se hävii, siitä tulee 500 € laskuun, mutta se on sitten sen ajan murhe, se juttu. Mut joo, kyllä mä nyt oikeesti, mä oon nyt päättänyt, että nyt kyllä on korkea aika alkaa vatkaamaan noita asioita siihen malliin, että saadaan jotain oikeesti eteenpäin. Saadaan virallisia päätöksiä. Siis tavallinen ihminenhän ei voi niin kuin tehdä tällaisia juttuja, koska siinä on se taloudellisen tappion vaara. Mutta mä voin. Mä aion tehdä sen homman. Juu, ja se Lila olisi pitänyt kans kyllä haastaa virkavirheestä ihan oikeasti. Se olisi mennyt jopa läpikin. Se oli virkavirhe, minkä se teki tossa. Tekisi nyt uudestaan sellaisen samanlaisen virheen, niin se olisi ihan hyvä hoitaa. En mä tästä maailmankartalta kuulkaa vielä ole lähtemässä mihkään. Kyllä mä nyt luultavasti tässä vielä monta vuotta kuule veivainen, mutta on aika alkaa hoitamaan niitä asioita. Aika on alkaa hoitamaan. Missä täällä on roskis? Jees, mut katellaan. Mennään tällä. Joo, täällä ei tarvi valittaa tollasia asioita. Meil on meille ja teil on teille. Juu, ei muuta kuin morjes. Päivää taas jälleen kerran. Täällä maisemissa. Otetaan toi toho. Se ei jostain syystä oikein pysy tossa noin. Se ei pysy oikee tossa. Joo, katsotaan sokerit. Mä kuvittelen, että ne on aika korkealla tossa, kun on ollut niin kovia kiireitä, että en oo ehtinyt insuliinia pumppaamaan. Katsotaan nyt, paljon sitä nyt sitten pitää lurauttaa. Mä veikkaan, että 15. Ei ollut kuin 10. No niin,
meillä on nyt sitten tota piikit tosta noin. Mulla on nyt oikeesti hiki. Se kuuluu tohon tähän himmeliin. Ja tota, pitäisikö ottaa parikymppiä? 25 on hyvä. Maha on kipeä. 22 otetaan. Otetaan 24. Kyllä se siitä on tarpeellinen systeemi tässä kohtaa. Varmaan kun tuli otettu ranskalaisia ja noita, mitä nämä nyt on? Näitä tota, noita. Ja lohta. Onko huomenna varmas kipeä? En tiedä. Tai jalka kipeä. Pitäisikö jo valmiiksi ottaa arkoksia? Niin. Mä kävin tota... Kävin tossa tota... hakemassa vähän lääkettä. Mä en tiedä miten tää... Tää on joku Pore-tabletti, mutta eihän tää... Sehän on tota... Eikö se oo silleen, että... Mitä tässä lukee? Pitääkö kerrankin lukea käyttöohje? Mä luen sen teille, miten tätä... Itsehoito. Missä tää lukee? Pakkausselosteessa lukee. Mitäs täällä muuten lukee? Yksi Pore-tabletti kerran vuorokaudessa. C-vitamiinin puutteen ehkäisyyn ja hoitoon. Joo. Ehkä se on... Väyrynenhän toimii maailman parhaiten, eihän siinä niinku mitään. Katsotaas nyt. Myrkytystietokeskus, täällä on puhelinnumero sellaisenkin. Älä ota kaksinkertaista annosta korvataksesi unohtamasi kerta-annoksen. No niin, otetaas tällainen Pore tabletti tästä nyt sitten. Miten tää niinku aukenee? Saasta niinku jotenkin kenties tästä auki. Niin tämähän oli siis Pore tabletti. Sekoitetaan runsaaseen veteen. Noin. Vai ku kivasti kipristelee. Oi, oi. Tässä ei tarvitse tuota ton... Kelan kanssa ei tarvitse säätää, kun... Kun tota... Mitäs tässä lukee? EK. Ei korvausta. Mut sairauden hoito, määrätty lääke. 4x25. Tän lääkäri tämän mulle määräs. Ja tota, tossa on kuit. Rengasta ahisti tiellä, niin kuin kuulitte, Vic. Vuosi omavastuuta jäljellä, 189 euroa vielä näköjään. Joo. Niin, meinasko se on Petteri Orpo nostaa lääkkeiden arvonlisäveroa? Niin mä taisin jostain lukea, että hieno meininki täällä sun köyhät kykkyyn. Sen takia tota, mä kävin hakemassa reseptin, että mä voin laittaa tän 7 euroa
Niin tämäkin on muuten oikeasti jännä juttu, kun ihmiset on sitä mieltä, että eihän se ole kuin 7,37 €, että eihän toi nyt ole mitään, että se menee hyvin. Ja... Mutta kun siinä on se sellainen hauskuus, että kun näitä on tarpeeksi, niin sehän rupesi sitten oikeasti maksamaan. Se tulee aika kalliiksi ja tota... sen takia tässä on niinku kysymyksessä sairauden hoito ja resepti, että saadaan tota... C- ja D-vitamiinia. Mä en tiedä sitten, pitäisikö B-vitamiiniikin vielä olla, että mikä tässä auttaa. Tänään on tullut nimittäin hormonipiikki mahaan tai kaksi sellaista kauheita piikkiä tuli. Ei se sattunut ollenkaan, mutta tänään tuli parit piikit ja tota, mulla on mahassa nyt, se on vähän kipeä, sellainen muhkurainen. Mut huomen tulee joka tapauksessa lähetys. Lähetys tulee huomenna ja tota ja sillä mennään. Tässä menee joku kaveri, millä on tota tatuoitu viivakoodi kaulaan. Mä tiedän mitähän siitä sitten, minkähänlainen numero sieltä tulisi sitten. Tuossa viivakoodi lukiva huveskeisi. Ei oo viimeinen lähetys kukaan se. Niin saisi niitä lähetyksiä tehtyä vaikka kuinka paljon, jos jengi vaan lahjoittaisi. Eihän se siitä ole kiinni. Se on vaan nykyään niin kallista tää sähkölaskut. Menkää katsoa pörssisähköhintoja. On yksi pullo. Pullo on hommattu kyllä. Ai ai. Ei se nyt oikeesti hei. Voi kauheeta ihmiset sentään. Niin. Sitten jos tulee joku haimajuttu, niin sitten voi sanoa, että lähtö on vähän. Mutta tota, mitäköhän tässä oli? 3% mahdollisuus oli, että tästä häivytään. 97% on tilastollisesti mahdollista, että hommat jatkuu. Mut nyt ollaan tota... Tosiaan tänään tuli eka piikki ja seuraava piikki tulee sitten tota, jossain kohtaa ja ensi viikolla pitäisi tulla toi toimeentulotukipäätös, kun mulla ei tälle kuulle ole mistään mitään tuloja. Parin kuukauden päästä saattaa olla parit keikat tos. Saattaa olla, että tulee vähän rahaa. Mutta tälle kuulle on ollut niin paljon terveydenhuoltomenoa ja kaikkea menoa, että tota, melkoista haipakkaa on. Ja tota, en tiedä, olis tän kuun kelataksiajelut sitten tässä, että mä en tiedä. Mulle tulee jotain lääkärikäyntejä, vielä lääkäriaikuja tulee tossa ja näin, mutta Kela-taksi katto on täynnä, mutta nyt odotellaan sitä, että se saa se Kelane järjesteltyä itselleen, että tulee sinne autoilijalle se merkintä, että se on nollilla. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että pyydät siltä autoilijalta kuitin. Kela on kyllä mulle niin kuin väittänyt, että ne hoitaa sen homman, että ota laskulle ja toimita lasku meille, niin ne maksaa sen. Mut kun mä oon jostain syystä, jostain kummallisesta käsittämättömästä syystä, mä en oikein luota kaikkeen, mitä Kela sanoo. Periaatteessahan se pitäisi näin mennä, mutta jos siellä on, niin kun siellä on Monika Jalonen on vähän sellainen. Siinä talossa muun muassa ollut sellainen, että tota, selkeitä asioita lähdetään vääntämään silleen, että tota, niin, sen takia mulla on se puhelu tänään, missä sanottiin, että kun tänään oli Kela-taksi, mikä oli niin sanotusti jaettu. Nehän yhdistelee niitä kyyteitä. Jos on samaan suuntaan menossa, niin totta kai sinne mattuu enemmänkin sen taksiin kyytiin porukkaan. Se on ihan selvä asia. Kulut jaetaan. Tein siitä sitten matkakorvaushakemusta, niin Kela itse neuvoo laittamaan, että olen matkustanut yksin, vaikka kyyti on jaettu. Jos mä lipsuttelen ruutuun, että kyyti on jaettu, niin siellä on laari, mistä ei voi sitten jatkaa eteenpäin.
on laari, että ketkä olivat kyydissä. Mistä mä tiedän ja oikeastaan, mitä se mulle edes kuuluu, ketkä siinä matkustaa samalla autolla. Ihmisiä, mitkä tarvitsee sairaalahoitoon, niin sellaisia siellä matkustaa. Ei se mulle kuulu oikeasti, kuka siinä matkustaa. Mutta Kelan lomakkeessa vaaditaan tällaista tietoa, jossa kirjoitat, että matka on jaettu. Ja mun mielestä mulle ei kuulu pätkääkään se, kuka siinä on toinen matkustaja. Mun mielestä GDPR-pykäläkin jo sen kieltää, ei ne kuulu kellekään, mutta Kela silti kyselee sellaista. Ja sitten Kela ohjeistaa puhelinpalvelussa, että sun pitää ilmoittaa mulla on paniikkikohtaus muuten diagnisoitu kylläkin. Se on ihan niin kuin näin, mutta en mä nyt jaksa enää lähteä tollasesta asiasta vänkkäämään. Tätä rataa, mutta siis välillä vaan tuntuu, että tää byrokratia jyllää kyllä oikeesti ihan pimeällä tavalla. Mistä mä voin tietää joku henkilö, mikä on kans tilannut Kelataksia, on menossa samaa hoitopaikkaa samoihin kellonlyömiin kuin minä, niin mistä mä voin sen nimen tietää? Eihän se edes kuulu mulle. Mut sitä Kela vaan niinku vaatis. Tostakin olisi voinut kyllä ruveta vänkkäämään ihan periaatteen vuoksi ja laittaa menee lappu, mutta jotenkin vaan tuntuu, että tää on niin pörhökustaa korkki touhuu tuo Kelan touhu olla ja osa. Näin se menee. Näin se ihmiset menee, kuulkaas tää homma. Alkaa kuolla loppu ja kesä on loppu ja onko elämäkin kohta loppu? Lahjoittakaa elämä. Näin, niin en tiedä, mennään, katsellaan päivä kerrallaan, mitä tuleman pitää, ja kyllä tää tästä, juna muuten tulee kohta, jääkö kattelee junaa? En mä tiedä, ei se varmaan edes näy, vaikka mä jäisin tähän parkkiin, niin tuskin näkyy. Ei se tästä kohtaa kunnolla. Pitäis päästä auto ajaa silleen, että se näkyy. Kyllä se näkyy, kun se tosta ohi menee, että ei siitä kyllä nauti. Joo, tällaista tänään. Nyt on otettu lääkettä taas ja näin pois päin. Jatketaan harjoituksia. Huomenna olisi muuten Pasi Radio. Saattaa alkaa jo kello 16 tai 15. 15 saattaa, kuulkaas, lähteä jo niin kuin liikenteeseen nämä himmelit tässä. Ja nautitaan Pasi Radion maininnoista, tunnelmista. Otettu lääke auttaa, se on muuten totta. Toi pitää viedä muuten piiloon. Mulla on jossain kohtaa tulossa lahjoitusvideota, mä sain aika paljon tollasia radiotavaroita ja DVD-tavaroita ja tollasia, kiitoksia siitä, mutta tollanen tuli, kuulkaas. Tämä mä en tiedä, että kameraa tästä tiedä, mutta tollanen mikä toi nyt on? Siis tollanen kaasun poltin, siis asuntovaunun poltin, millä saadaan lämmitettyä niin kuin vauva. Ja sitten tuli sellainen Soliterin asuntovaunun semmoinen niin kuin se ohjainyksikkö, missä on nämä nappulat, sähkölle puoliteho, täysiteho, kaasulla, lämmin vesivaraa ja sellaista mulle ei ole, mutta se ohjauspaneeli tuli tuohon ja kaikkea muuta tuollaista kivaa. Pistetään tämä. Mennään saman tien vaikka skannailemaan. Nämä paperilliset hommat on aina hyvä, kuulkaas, tehdä tässä valmiiksi. Niin. Sieltä pitäisi kohta meinaa ropista vähän fyrkkaa tilille pikkasen tälle kuulle. On meinaa sen verran pistetty rahoja ja lainarahojakin on pistetty tähän toimintaan ja kaikkea tällaista.
Hei, tämähän meinas unohtuu yksi juttu. Miksi tämä auto muuten käy? Eikö tämä niinku kannattaa sammuttaa? Tämähän on kallista. Menee dieseliä. Aika paljon. No toi tonne ja... Noin meni navigointilaitimella kiinni. Tossa on nyt toi ja... Nyt tuli sitten yksi lääketuupilo lisää, C-vitamiini. Itsehoitolääke, mutta tässä on kuulemma joku Kela-numero. Mä nimenomaan pyysin lääkäriltä, että pitää saada sellaiset lääkkeet, että Kela sen maksaa taas. Voidaan lauleskella iloisesti, otetaan lääkettä. Sisältää myös natriumia. Joo, heihän siinä kuulkaas ihmiset, mitä pidetään lipposta korkealla ja nautiskellaan, kuulkaas, tästä elämän kevättä. Se on kans ihan... Miksei tää toimi? Tää on jännä. Tää on kyllä jännä, että tää ei... Niin, kuukautisetkin saattaa kohta alkaa. Ai ai. Joo, totta. Ihan hyvä huomio tollanen juttu, kuulkaas. Tällainen tuli, hei ihmiset, kuulkaas hyvät, kattokaa. Tällainen niinku, ei se nyt tuota. No, miksei tää paiha suuntaa? Tässä on vettä. Tässä on tällainen pannu. Tää on ihan hyvä. Ja siinä on se ihmejuttu, mitä mä oon ihmetellyt, mikä tää on. Mut sillä näkee, jos kaasujärjestelmä vuotaa. Ja siinä on joku paineen alennin. Ja täälläkin on paineen alennin. Minkä vuoden letkuu tää muuten on? Mulla oli tuossa omassa vaunussani oli 85 vuoden. Vai mitä? 89 vuoden letku. Se oli ihan hyvää tuollaista vuosikertaletkua. Se oli oikein laadukasta. Kyllä mä sillä kahvit keittelin. Hei, pidetään lippu ihmiset korkealla. Se on hei hei! Vai pitäisikö sanoa, että neiti Viheraho tässä, terve. Minä lähden nyt nukkumaan. Hei hei! Nyt on se aika kuukauden.